Mä olin just Pilateksessa ja sitten kävin kaupassa. Mä tein kinkkukiusausta. Mä lähden tänään Tampereelle Mörskyn synttäreille. Sitten mä astin tosta lähikaupasta sillä vaan jonkun luun. Ei ollut mitenkään kauhean laajat valikoimat ja vähän extempore lähtö sinne. Päätin 2 tuntia sitten, että mä lähden matkaevästä autoon. Mä oon jotenkin tosi huono ajaa silleen pitkää suoraa. Mulla tulee tylsää porkkanoita. Siis mulla on tullut semmonen niinku rutiini, että iltaisin mä pelaan Fortnitea ja syön puoli pussia porkkanoita. Sitten kaikki järjestetään, kun mä syön niitä. Kuuluu vähän ääntä. Mä ostin Pimpulalla jotain tämmösiä uusia herkkuja. Katsotaan mitä se tykkää. Siis mä oon rakastunut tästä siihen, onko se puolukka vanilja versioon. Se on jotenkin ihan sika hyvää, mutta nyt mä oon syönyt sitä liikaa. Käykö teillä aina tolleen? Silleen mä tykkään jostain, sit mä syön sitä ihan sikana. Sitten mulla tulee semmonen, nyt vähän taukoa, niin mä otin pelkästään vaniljan. Meillä on siis taas Pimpulan kanssa yksi semmonen juttu. Kun me lähdetään ulos, niin hän ei niinku tuu ovelle heti. Tai silleen, sillä saattaa kestää 2 minuuttia tulla ovelle. Niin me nyt yritetään, että aina kun me pyydetään se ovelle, niin sit me annetaan sille herkku. Niin sit se oppis tulee heti ovelle, kun pyydetään. Sori, on vähän sotkua. Anna näin isoi. Oh my god. Tää on Pimpulalla aika iso. Pimpula, tule! Hyvä, tuu tänne. Hienosti. Jaha. Onko se noin iso, että sun pitää oikeesti tulla siihen sitä järsimään? Pitää kyllä ehkä oikeesti sit antaa vaan puolikasta jotain, koska nää on ihan sika isoja. Mut joo, mun pitää tehdä vielä vähän töitä ennen lähtöä. Laittaa itteni valmiiksi. Pakata. Siis mä oon menossa viikonloppuna myös Tallinnaan. Me mennään niinku äiti ja lapset. Ei olla pitkään aikaa oltu tommosella kokoonpanolla kyllä liikenteessä. Niin ihan hauskaa. Me puhuttiin Helmin kanssa, että kirpparit. Halutaan mennä kirpparille. Siis kun mä en oo pitkään aikaa niinku ostanut yhtään mitään. Tai silleen en oo shoppaillut, en oo käynyt kirppareilla. Kun en oo tarvinnut mitään. Mut nyt jotenkin ehkä vois. Haluatko sä aukko omenaa? Oi, sä oot syönyt sitä kyllä. Hei. Bileet on ohi. Mä oon tullut tänne tekemään ystävyyttä Ruun kanssa. Et jos mulla ei oo enää kissa-allergiaa. Toivon niin, koska aikanaan Maija ja Ruu yökyläili todella paljon. Joo, me just puhuttiin, että on tosi jännää, että mä oon täällä yötä, kun mä en oo ollut niin pitkää aikaa. Ja Ruu on varmaan mun kainalossa yöllä. Niin, toivottavasti ei mun kainalossa. Totta. Ja mulla on EpiPen mukaan. Totta, mitäs mun yöllä niinku. Katsotaan miten menee. Miten meillä menee, Ruippa? Niin. Hello everybody, good morning. Ilmakonella. Tämmösiä. Toi on magnesium. Mä en ite henkilökohtaisesti harrasta semmoista, mutta nyt täällä kylässä Toi palaudut sitten enemmän. Okei. Ja. Siis mä selvisin yöstä
Nyt on niinku testattu, että mä pystyn olemaan yhden yön täällä. Mä sanoin, että 2 yötä on ehkä sitten vähän, tai silleen, mun ääni on vähän tämmönen, ja sitten, että vähän tuntuu täällä. Mut muuten ihan hyvä. Vähän limakurkus ja tämmöstä. Mut niinku aika pienellä selvitty. Mä oon ihan yllättynyt tästä, koska viimeksi sä oot ollut mun luona yökylässä 5 vuotta sitten. Niin. That's crazy. That's crazy. Ja Pimpulakin viihtyy. Pimpula nukkuu meidän välissä. Okei, tänään testissä magnesium. No, mitä maistuu? Eikö se ole vähän huono koostumus? Semmonen jauhonen. Mm. Siis Rou haluaisi tänne mun hupparin sisään. Mä yritän tästä tehdä töitä vähän. Mut enhän mä nyt sitä voi ottaa. Se on vähän too much. Sä voit olla ehkä siinä. Pimpo vähän nautiskelee. No, ja sitten niinku... Oi. Ja yksi haluaa, että heitettäis vadelmaa. Niinkö? Miksei kukaan heitä vadelmaa? Secret Lives of the Mormon Wives. Mä sain nyt, tai mä katon niinku 2. kauden vikaa jaksoa. Mulla on tässä katsottavaa, niin mä ajattelin viettää loppupäivän niinku tässä sohvalla. Mun pitäisi kyllä katsoa vaatteet huomiseksi. Me lähdetään huomenna aika aikaisin. Mulle aikaisin. Mun pitää lähteä vähän yli 9. Eli mun pitää herää ainakin 8, niin aikaisin nukkuu. Mut vitsit, Helmi laittoi semmosesta keksipaikasta jonkun TikTokin, niin me mennään huomenna sinne. Ja sit me malta odottaa, että vähän kirppareja ja kaikkea. Toi äskeinen oli Biscoff. Se maistuu tosi paljon Biscoffilta. 4/5. Mäkin sanoin 4/5. Mä tilasin kauramaidolla kahvin ja tää tuli kylmänä. Seuraavaksi cookies and cream. Kyllä. Helmi sanoi, että vähemmän makea. Ihan tykkään. Maistuu vähän raalta jotenkin. Niin, tätä maistuu keksitaikinalta. Helmi sanoi, että tää on 5/5 sen mielestä. Mä oon ehkä 3/5. 3,5/5. Mä kyllä kuvasin niitä erikseen. Here we go with the Snickers. Oliks tää Snickers? Joo. Tosi maapähkinä. Lautaan. No maistuu tosi paljon maapähkinävoilta, mutta tosi hyvää. Totta, maapähkinä voi. Aika makee. 2/5. 2,5. Mun mielestä ne muut oli makeampia kuin tää 3/5. Ei 2,5/5. Eli me päädyttiin 2,5/5. Bueno. Bueno. Tää on varmaan Sanelma odotetuin. Maistuu Buenolle. Ei, mutta Bueno nautiskelijana, niin I approve. Mä kyllä silti sanoin, että se Biscoff oli parempi. Niin, koska se maistuu enemmän ehkä. Tai jotenkin. Mutta tääkin on ehkä 4. Mitä mä annoin sille Biscoffille? 4. No kyllä se oli myös 4. Joo, molemmat 4. Vielä 1. Periaatteessa Pakko jaksoa. me ollaan vasta syöty niinku 1 keksi, mut on kyllä semmonen, on aika makeeta settiä.
Siis nyt on joku tämmönen Biscoff-pulla. Meillä on vähän, sulla on jotain kreemiä tossa päällä, mulla ei oo. Mulla ei oo hirveästi noita crumbs. Mulla on crumbs. Oho. Herra Jesu. Crumbs oli hyviä kyllä. Mut ehkä 2. Okei, mun ranking on valmis. Okei, antaa tulla. Ensimmäiselle sijalle pääsee Biscoff-keksi. Sitten se Bueno-keksi. Sitten Biscoff-pulla. Sitten Cookies and Cream-keksi. Ja sitten viimeisenä Snickers-keksi. Ekana Cookies and Cream, Biscoff-keksi, Kinder Bueno, Biscoff-pulla, Snickers. Ja mulla oli Biscoff, Bueno, Cookies and Cream, Snickers ja sit bulla. Okei, jatketaan seikkailuja. Joo. Nyt on Laukku Charm-esittely. Ensin meiltä löytyy tällainen klipsu, sitten on tällainen korumisen rusetta ja sitten tällainen pallo. Ja sitten viimeisenä mulla on tällainen loket ja sitten Helmi, voiko sä avata sen? Oho, no ei näköjään sitten. Sieltä puolelta. Niin sieltä löytyy semmonen ihana yllätys sitten. Mä ostin tän Kylie Cosmeticsin King Kylie paletin. Tässä on niinku kaikki nää Tää on sen eri noita King Kylie hiuksia. Ei oo vanha viesti. ja sit taas on koirut. Ja oh my god, huomasitko se tässä on joku snappi QR, vitsi sen tarkemmin. Scan and unlock the iconic dog face lens with snapshot. Mitä? Mä pelottaisin, että mä avaan tän, mun sormi menee suoraan sinne luovivärin tykkäys, kun mulla on joskus käynyt niin. Oh my god, kato tonne peiliin. Ei. Mikä on sun lemppari? Ehkä jopa tää. Mä tykkään jotenkin tästä. Nothing. Aika tommonen niinku low key. Mut sä et kauhean kovaa siitä vetänyt. Jep. Ellalle tämmönen banaanipuhelinkoru huulirasva. Joo, siis tän saa puhelimeen. Tai joku K-Beauty. Koska siis Ellahan tunnetusti vihaa banaania, niin sen takia mä otin siltä. Ei. Se on puhelinkoru, niin sulla voi olla aina banaani puhelimessa. Okei, tää on aika hyvä. Joo, ja toi on siis jotain niinku K-Beauty, niin se on oikeesti varmaan Okei, ihan tää hyvä on tämmönen oikeesti hyvä banaanilippu. tuote. Wow, kiitos. Mä arvostan tosi paljon, mä heti testaan. Mä toivon myös, että se maistuu banaanilta. Mä en toivo, jos se maistuu bananilta, niin mä en käytä. Ei, mähän maistuu bananilta. Joo, kiitos. Mä ostin Humanasta, siellä oli niinku 3 euron päivä. Ja sitten ostin tämmösen villatakin. Mulla on mun Pinterestissä kuvia. Tässä on mun visiot. Ja siksi mä halusin musta villatakin. Mä oon etsinyt sitä, niin mä löysin sen. Joo, mä oon perillä. Mä tulin taas just Pilateksesta. Ja kävin kaupassa hakemaan ruokatarpeita. Eilen illalla mä tulin kotiin, mä olin ihan poikki. Me käveltiin 13 000 askelta. 4 tuntia oli kyllä tosi vähän jotenkin Tallinnassa. Tai siis 4 tunnissa ei ehtinyt tekemään yhtään mitään. Me käytiin vaan testaa niitä keksejä. Sitten me käytiin paris kaupassa, paris kirpparis ja sit piti jo lähteä. Mä olisin halunnut niinku enemmän kirppareille. Mut pitää mennä toista uudestaan. Mulla on vielä asioita, mitä mä haluaisin. Mut oli kyllä hauskaa olla tolle perheen kesken vähän päiväreissulla. Siis siinä Pilateksessa oli sellainen loppurentoutus. Ja mä oikeesti, jos mä olisin vielä hetken aikaa siinä niin ollut, niin mä olisin nukahtanut sinne. Me käytiin semmosessa fotobuutteissa. Nämä kuvat on mun mielestä ihan sikakivoja. Ja kun Mikko ei tykkää yhtään
ottaa kuvia. Mutta tossa tulee vaan 3 kuvaa. Niin se oli Mikolla fine. Mulla on pari Vinted-pakettia. Mä hain tämmösen paketin myös. Kassatyöntekijä vähän nauroi kans. Me oltiin molemmat vaan, että se on kiva, kun ihmiset käyttää mielikuvitusta näihin. Niinku. Mut aloitetaan tästä. Täällä on kengät. Oh my! Tää on upeet, oh my god. Vitsi, mun pitää kokeilla näitä ja toivon, että nää mahtuu mulle. Nää on niinku puvun housu shortsit. Okei, testataan päälle. Mä en tiedä mihin mä nyt laitan tän puhelimen. Tämmöi housut, nää on täydelliset. Nää on niin mukavat. Ja siis kengätkin, niinku haloo. Miten nää on näin cool? Oh my god.